ajan miljoon. Eikä terve taas. Tällä kertaa tuli just suihkuttu, mutta on näytellä itse. Pelataan nyt noista kauhupeliäkin, mutta ei taas vaan. Pelataan montaa peliä. Montaa peliä pelataan. Ei saa tehdä tämmöitä, mitä pelataan jatkossa. Joo. Saatte ehdottaa, mitä pelataan jatkossakin sitten. Mutta ei kannata sitten katsella Scaren videoita. Niitä tulee hirveet kohtaukset. Ja tulee kusihousu. Mutta me pelataan vielä tällä videolla sitä. Tässä on mun MSP-tyyppi. Tämmönen. Joku mun kaveri on tossa. Kuka? Saadus tulla mun video. Minä? Muutu. Nyt tuli mulle pissatousuja. Pelataan tässä videossakin sitä. Joo. Ai se on. Aleksi! Tuu! Eli tänään me pelattiin tätä pikkuisen. Tää on nyt vaan Sitten taas sitä kauhupeliä, ei nyt taas vaan. tämmönen No! pikkuvideo. No, mä en Joo, toi Mikael tossa pelaa. nyt sitä kauhupeliä. Täältä, kun painaa tätä, niin näkee nämä, että miten saa noita kolikoita särkäisee. Joo, mutta mä haluan nyt siihen peliin. Odota. Lemmikeistä. Voi näyttää vaikka tuolla. Sitten huoneeseen. Ja sieltä sitten on käynyt täällä jo silittelemään koiria. Tai no, lemmikkejä. Joo. Tää on nyt tämmönen MSP-video, me tavataan ihan kohta. Joo, taas täällä. Nyt pelataan sitä kauhupeliä, mutta sitä ennen me pelataan Tank-Tropplaa. Ei Tank-Tropplaa, kun pelikone. Kaikkia pelejä, mitä me vaan nähdään. Kaikkia pelejä, mitä voi nähdä. Niin kuin vaikka vaan painetaan vaikka jostain niin kuin vaikka tästä. Joo. Tätä ei tarvitse nyt niin kuin hei, tässä esitellä, mutta kolmas loppuun, että tulee se naama ja se. Joo. Eli tämän jakson lopussa näette yhden kauhujutun. Mä vedän sen alun, mutta toi saa vetää. Otetaan vaikka se Ponssikarepeli 3. Siellä on sen aikaa. Hiuksi. Mun hiuksi. Voisitko latautua säteli? Elikkä mä laitoin äänityksen tästä pelistä. Ei tästä pelistä, vaan siihen, että tulee se kauhupeli. Nyt sitä kauhupeliä. Ei me pelata vielä toista peliä.
Ottakaas koko. Tänne. Ollaan siis myymässä PlayStation 2. Jos kiinnostaa, niin voi laittaa viestiä. Luukkuun. Luukku.com. Se on. Joonas Honkaniemi, luukku.com. Se on mun oikein. Siis Joonas Honkaniemi, luukku.com. Se on mun oikein nimi. Ja se on myynnissä tori.fi. Siinä on 13 peliäkin ja Butch-ohjaimet. Ja kaikki tulee Yhdessä paketissa ei saa niinku pelkästään pelejä, vaan pitää ottaa leikkaa pois. Okei, eli laitetaan nyt täältä. Laitetaan tänne tämä. Odottakaa, se oli. moi. Moi, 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 moi. Tämmöstä peliä voidaan pelata. Moi. Ehkä. Tää on vaan demo ehkä. Mä en oo varma. Nyt ei alkaa ainakin. Ehkä saa tarvita mua. Joo, ei tämän peliä. Täytyy ostaa tästä. Katson kohta paljonko se maksaa. Voin katsoa tätä trailerista. Joo. Joo. No. Ei vielä sitä kaupunkelia. No kattoo sääkin. Sen on video. No kattoo se peli. Joo, se voi kielellään imeä tavaroita ja esineitä ja ihmisiä. En mä ihmisiä tiedä. Siinä se kai niitäkin. Kyllä, tästä näkee. Joo. Nyt on aika jännä peli. Voidaan ostaa. Se on kusina. Kyllä on seuraava. Joo. Ei, tää oli vaan tämmönen. Eli nyt me tehtäis sitten viimeinen asia. Tai no, eka hyökoitais mitä yks toinen. Anna pillipussi. Haluatteko te, että mä siis jatkan? Niin... Craft 2D. Se on hyvä peli. Se paperi. Tai se Minecraft 2D on. Miksi me täällä uskalla katsoa sitä? Onko se tää? Ei. Kyllä se on. No jaa, me tätäkin tästä koittaa minä klone. Mulla oli oikein Minecraft, mutta se häipyi johonkin vaan. En mä tiedä, en mä sitten enää sitä halunnut Ei sitä edes pysty. siitä niin kuin mitenkään laiteta, se maksoi mulla jonkin verran. Oikein se Minecraftin tarvitsee pankki. Niin. Mutta no nyt pelataan siis tämmöistä. Ai tossa on peli jo. Tää tulee 8 nousua. Tää on tämmönen peli. Tää löytyy myös A1 vai A10. Joo. Tässä on tämmönen mökkiheti ja ihan samat on Minecraftissa, mutta ei se kai paljon. Katsotaan tätä.
Mistä aukee nämä? Niin kuin ihan Minecraftissa. Pitää vaan painaa sitä. Joo, menee. No sun pitää liikuttaa sitä. Sitten me pikakseen ja Heti sieltä tommonen ortshoppi. Pitää ilmeisesti viedä tonne. Vaikka sä rikot. Se portti. Missäköhän täällä on possu? Eikö sä pysty lentämään? En, mutta mä tarvitsin vielä ruokaa. Koska mä on puhuta. Mitäs se on nyt? Noniin, mennään nyt pelaa sitä. Se on. Eli kohta kokeillaan. Mä tiedän mitä tää tuolla saa, mutta Nyt kun sä menet pelaamaan sitä. voidaan pitää näitä joitain, mutta Tuota Killers Unblock. Joo, no hyvä. No, ottaas tuota. Pimetonta. monta onko? Suorita tällä. Joo, eli tämmöstä nyt tehdään. Ei tossa mitään, tää on raakahamminen runner. Tuossa on kuulemma pelannut sitä. Kuinka näköinen se on? Mitä tehdään? Et sä pelaa. Sun pitää niinku hyppää näitten lauleen. Ja estää. Pystyt vaihtamaan kaistaa. Ja kiva peli. Mitäs mitä? Punikun alas. Ei tässä mitä. Se pitää väistää. Joo, kannata. Ei kannata. No, nyt sitä peliä. Ei kun 2 Mitä se on? No, Killers. Vielä aivan. Onks tää se mitä on? Missä yksi? Mainos. Voi tulla viruksia. Varmaan niitä poliisi. Miten se katsoo? Ataudu. Ja. Eikö mulla on leikattu tukka? Noin. Mikä tässä nyt voi tehdä? Mikä tohon? Sumer. Otapa pois. Tossa. On. No niin. Tää vaan saada.
Mitä sammahtuu? Joo, ihmettelitä sitä pelata. Kyllä mä jatkan sitä Minecraft 2 sitten aikoinaan. Eli nyt olisi sitten sen pelin aika, joka viime videossa peilaskin. niin, että No niin, siinä näkyy jo sen me jätetään naama. nyt Joonas pelaamaan tähän, että Missä se loppu sitten? En osaa sitä. mä nyt voin. Eli siinä nyt pelasin sen noin. En oo tullut. Miksi? Se on kyllä niitä. Ei se oo yhtään. Mä voin tätä alkuun vähän katsoa. Heti puolten ilman. Kyllä se voi olla. Kyllä se voi olla. No joo, näin. Saiko olla? Muistan kysään tuohon. Mitä saa maistamaan pailaa? Niin kuin se on vähän taas. Kohta mä häippään. Noin. Mä aivokändi. Ja rääyttää. Oi, pikkuvauva, pikkuvauva. Anteeksi, kun huvittaa näin, mutta kun on isompi näyttö yhdistetty tuohon. Niin, että pystyisi tekemään tänne teitä videoita. Isompi näyttö on pistetty tuohon Heti pailaa. pleikkariin. Ei pleikkariin, kun tähän isompaan. Siis Näin. läppäri on yhdistetty tähän. Tieto. En mä tiedä, kun en asu. Tämmönen. Se on telkkari. Onko pieni tää? Niin on. Siitä tulee Nyt nyt. Joonassa suoritat sen. Mä tuon 5 minuutin päästä. Että juu, tää oli mun osalta tässä varmaan. Niin, toi Tai no, katto kyllä ne varmaan lopussa viet pullaan takaa. Ehitty heti kyllä. Mitä? Tohon. Se on vaan tuosta kakkosessa. Joo. No vedä sä. Mutta mä en näe sitä. Niin. Ei mä tiedä, kun kirjoittaa. Sitä vaikka täällä. Niin ei tarvitse nähdä. Mutta umppa. Miestä. Kyllä se tulee väkoa. Sano mitä sinä on. No ihan. Tälleen kun tietää sillä tänne. Mä voin mennä 2. Niin sitten 3 ei.
Sitten sä näet sen naama. Nyt on pelottavin hetki mun lifeissa. Elämä. Mä olin heti aluksi. Voidaan laittaa toi Shrimp. Parempi on. Niin, mitä mä en tykkää, kun tulee jättistä. Sitten kiljuu. Tää on vähän kovempaa. Joo. Elikkä kohta se tärisee mun käsi jo. Tätäkin pitää ottaa sen viimein. Niin. En mä haluu. Voita täällä huoneessa. Ama. Minä? Voiko sä edes olla täällä huoneessa? Voiko laittaa äänet hiljemmalle? Joo. Ja että kyllä se ton naaman vois nähdä, mutta ei se siinä. Ei se siitä ole Pakotettiin tähän väliin. Jos tulee uniin, niin pissää housuun vaan. Ei saa syyttää mua. En! Ei mä osaa sitä sanoa. Joo! Joo. Joo, mä nyt pelaan tän tason. Onko sä silti täällä huoneessa? Okei. Niin ihan just bro. Se on jo! Uttakaapun. Saan tän tehtyä. On. Ja kauheesti. Anna ole täällä huoneessa! Joo. Mutta et saa lähteä. Kirjuvi. Kuka? Ja kuunnella. En halua olla. No muuten tähän seinään tulee 100 sennusta naamaa. Nyt jäädä rauhallisesti. Älä tee äkkiä. Joo. Tai muuten tulee Ei se vielä että kakkosessa tuu. Siinä ei varmaan keksitty. Noniin. En. Mä oon ihan lahjalla, että täällä on. Nyt Joonas ettei akkiliikkeitä. Mä painasin kakkosta. Voidaan laittaa YouTubesta helpoimman kannalta. Näkytää YouTubesta väliin videon pätkää. Niin. Ei väliä, vaikka olisi vaikka jonkun Heleniuksen video, kun mähän näytän sen, vaikka olisi paska. No niin. Koitetaan vielä. Oho. Eli nyt me laitetaan YouTubeen. Tähän tää on hieno tämmönen. Niin. Eli jos me ei ole No niin, näytetään se. puhutaan nyt vähän kovempaa. Joo! Elikkä nyt näytetään se videosta. Siitä tulee teille kauhea toi sydäni. Te voitte Paitsi niille, jotka on nähnyt sen. ja jotka on koviksi ja jotka uskaltaa pelata. No niin. Vaikka se. Mä en uskalla katsoa tätä. Mä uskallan. Ei sitä.
Haluatko kuunnella? Joo, heikkään. Niin onkin. Tätä isona. Laitan tuon. Tänne. Mitä tabletin? Mitä tabletin? On siis pelottavin peli mun elämässä. Laitetaan ehkä... Olkaa hiljaa siellä. Olkaa hiljaa. Hiljaa. Tää on vitun pelottavaa. Häpäiseköhän näin? Ehkä me aina saa joku muu. Niin koska noin Tossa näkyy. naamakin jo suora. Video Siinä oli se naama kuvana. Se on ihan sama, mutta erilainen. Varmaan joo. Meillä on se. Elikkä Tää pitää laskea tabletilla. Pitää laskea tabletilla. Heilu tänne. Hyvä. Puolevan vihainen. Kalenkuudet. Mutta se on syväri. Anna sen on pakko katsoa se. Mutta ei kokonaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Menen 3. Täällä pääsee. Tää on hyvä. Niin on. Se on. Se on tuossa 3. Ja se vajaa. Näyttää. Kattokaa nyt mitä kovin. Minecraft. Ei mene. No se. Hieno. Minä kyllä taas lähen. Häh? Eikä. Onko se tuolla? Anna tänne hiiri. Anna tänne hiiri. Tolle. Ja se näyttää tuohon. Pitääkö sitä painaa se lähtee? Katsokaa nyt. Oliko hirveä? Vai Tää on tää, minkä mä näytin teille tämän videon alussa, joka ei tallentunut, ikävä kyllä, taaskaan. Joo. Eli sillä näyttää. Joo. Ja tässä on jo meneekö se rikki vai? Ei taas. Käy. Maksetamme Finland. Mitä selviä? No kun on hyvä. Okei, laita vaan. Se on toi. Se on mikä pelaa tai takin angela. Ei.
Oliko ihan pakko? Suomalaisen videon se liikaa. Mä olen kuullut. Nyt taas. Siihen tulee aina erilainen. No. Ja no niin kyllä. Tän läpäisee. Niin läpäisee. Otatko tossa näyttää? Ei tää. Mikä taas? Tilatkaa tän tyypin kanavan talkoon. Tää yksi kusli, joka tässä lähti vestaan, tämä Joonas, eli Mikael. Niin. Elämän suihkuun. Just niin, suihkun kautta. Oli niin paha juttu. Niin kuuluu. Joo, eiköhän tämä video ollut tässä. Siis sanokaa, mitä pelejä te haluatte niin kun, että mä niin kun pelataan tän Joonaksen kanssa. Siis tulee toinen video tähän putkeen kai. En tiedä. Se tulee Joonasta, se höpisee. Mutta nyt aina... Mikael! Mikael tuossa höpisee lempinimellä Mikael, mutta oikein nimi Joonas. Niin, Mikael on käy. Niin. Eli joo, mun osalta saa terve tältä päivää. Minä pelaan vielä tässä kyllä jotain. Pelaa sitä kauhua. 2D Minecraftia. Olisi tarkoitus tänään ainakin pelata eri videolle tämä. Tuossa oli noita Minecraftin pätkiä, eli nyt voi ehdotella, että mitä jatketaan ja mitä ei. Ja mitä laitetaan. Pelataan nyt ensin sitä kauhua. Teema video. Onko se vasta? Joo, more!